Pekka Reinikainen, olet lääkäri, poliitikko, kirjailija, luennoitsija, tutkija, kristitty. Mikä näistä titteleistä, jos niin voi sanoa, tuottaa sinulle eniten iloa? Kyllä se on evankeliumin julistaminen. Voisi lisätä vielä näihin titteleihin, että se on tärkein asia kertoa ihmisille siitä, että kristinusko on totta ja Jumalan sana on totta. Tämä on se, johon haluan keskittyä, koska valitettavasti niin monet epäilevät nykyään Jumalan sanaa ja niin monet lähtevät pois kirkosta. Eilen juuri kuulin erään pitkän linjan helsinkiläispastorin tilitystä siitä, että kuinka silloin kun hän aloitti työt, niin 97% kuului kirkkoon ja nyt se on Helsingissä alle 50%, niin hän siinä totesi, että hän on onnistunut karkottamaan puolet pois tässä työurallaan. Mutta eihän se hänen syytään tietenkään ole, vaan yleinen maallistuminen. Aivan. Ja siinä oli muuten erittäin mainio lainaus häneltä Charles Spurgeon, joka oli 1800-luvun merkittävä kuuluisa julistaja, niin kun häneltä kysyttiin jo silloin, että miksi kirkon vaikutus vähenee ja miksi kirkko ei vaikuta yhteiskunnassa juuri mihinkään, niin hän vastasi siihen, että se johtuu siitä, että yhteiskunta on vaikuttanut kirkkoon liikaa. Eli hän käänsi sen toisinpäin ja tästähän on paljon kysymys. Aivan. Olet myös kreationisti, eli vankka luomisen puolustaja. Eli siltä pohjalta, mitä ajattelet, millainen ihminen on arvokas? Ihminen on Jumalan kuva. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, mieheksi ja naiseksi meidät luotiin, niin siinähän se on asia ilmastu selkokielellä, että kaikki ihmiset ovat Jumalan kuvia ja on paljon eksyneitä lampaita ja Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisivat, niin Raamatussa lukee. Ja siihen me voimme tarttua, että kohtaamme Jumalan kuvan, joka voi olla pahastikin harhateillä, mutta siellä, jos kuoritaan niin kuin sipulia kerroksittain, niin siellä sisällä on se ydin, iankaikkisuuden kaipuu. Se on kaikilla ihmisillä, myös ateisteilla, niin kyllä se siellä on, mutta meidän täytyy rakkaudella ja rukouksella lähestyä tätä asiaa. Ja joskus on, kun puhuisi seinälle, mutta silloin täytyy rukoilla, että Jeesus poistaa ne esteet, joita tällä henkilöllä on kristinuskoa vastaan. Me emme tiedä niitä, mutta Jeesus tietää, että hän auttaisi tässä ja avaisi oven sanalle, että sana kyllä koskettaa, ei se tyhjänä palaa, että kyllä Jumalan sana on hyvin vaikuttavaa ja sen takia muuten kouluissa ei saa siitä puhua eikä laulaa virsiä, että koska mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että se on voimakas ja vaikuttava, niin sitä Aivan. pelätään. Sanoit tuossa, että Raamatun alkulehdiltä voidaan lukea, että miten kaikki on saanut syntynsä ja mikä on ihminen Jumalan kuvana. Mitä tapahtuu, että tämä Jumalan kuva särkyy? No, ihminen heittäytyi viisaaksi. Hän meni siihen houkutukseen, että kun sieluvihollinen tarttui siihen, kyllä sieluvihollinen tietää ihmisen kohdalla, mistä voi tarttua kiinni, niin hän antoi semmoisen tarjouksen, että tulette olemaan niin kuin jumalia, tulette tietämään kaikki, että eihän Jumala nyt suinkaan ole kieltänyt syömästä tuosta hyvän ja pahan tiedon puusta, että ette te suinkaan kuole. Ihmistä vedettiin nenästä ja tämä tieto, filosofia, tiedon rakkaus, niin se on tuhonnut monet. Ja tällä hetkellä yllättävää kyllä tilanne on kääntynyt aivan päälailleen, koska lääkärinä mä voin sanoa, että kun puhutaan tästä luomisasiasta, niin voi sanoa niin, että ihmisen perimässä on Raamattu.
Eli ihmisen perimästä voidaan todeta, että Raamattu antaa täsmälleen oikean kuvauksen ihmisestä. Nimittäin ei niin sanotulla tieteellä ole mitään sanottavaa siihen, että miksi on olemassa mies ja nainen. Ei siihen ole mitään vastausta, niin kuin ei monen muuhunkaan kysymykseen. Mutta se, että tällä hetkellä perimästä voidaan lukea, että on luotu noin 6000 vuotta sitten täydellinen tietokone. Perimä on ikään kuin tietokone ja se rappeutuu, koska aina kun lapsi syntyy, siinä on 100-300 virhettä ja sitten seuraavassa taas 100-300. Ihmiskunnassa on tällä hetkellä 1 135 000 tämmöistä virhettä ja niitä kertyy kiihtyvällä vauhdilla. Niin me nähdään, että luomistyö oli tietysti täydellinen. Sitten tuli syntiinlankeemus, ihminen halusi olla niin kuin Jumala. Jumala kirosi luomakuntansa, se lähti rappeutumaan, niin kuin autot ruostuu, kaikki menee romuksi. Lääkärinä mä tiedän, että tautien määrä lisääntyy hirveätä vauhtia. 30 000 sairautta tällä hetkellä, niitä on pari vuoden kuluttua 40 000. Tämä rappeutuminen voimme lukea luomisen, lankeemuksen ja lopun. Ihmisen sukupuutto voi tapahtua jo 6 sukupolven kuluttua, koska siellä on niin paljon virheitä, että se kaatuu. Tämä voisi vielä lisätä, että 50 vuodessa 1970-luvulta lähtien niin miesten sukusolujen laatu on romahtanut 50%. Mulla on hyvin lähellä sitä pistettä, että lapsia ei enää tule. Aivan. Että mun serkkuni on lääketieteen professori Hollannissa ja hän auttaa näitä lapsettomia. 20% pareista ei enää saa ilman apua lapsia. Sukupuutto on lähellä. Eli Raamatun historia on luettavissa ihmisen perimästä. Tämä on kova juttu, mutta se on kovaa tiedettä. Aivan. Sanoit tuossa, että tämä ihmisen kapina Jumalaa ja halu tulla Jumalan kaltaiseksi, niin mikäli ymmärsin oikein, niin siinä tapahtuu niin kuin ihmiskuvan muutos. Eli ihminen ei ikään kuin tyytynyt olemaan siinä asemassa suhteessa Jumalaan, kun alun perin Jumalan suunnitelma oli, vaan hän halusi nousta Jumalan rinnalle, niin kuin hienolla tavalla tuossa sanoit. Mitä tapahtui Jumalakuvalle? No, Jumala työnnettiin syrjään. Ihmisestä tuli kaiken mitta. Että Darwin hän teki tämän ja hänen syynsä oli henkilökohtaisia, koska Darwin teki sen virheen, mikä Raamatussa on tavallaan niin kuin kielletty, että ei saa mennä naimisiin niin kuin lähisukulaisen kanssa. Hän meni serkkunsa kanssa naimisiin ja sitten hänen lapsensa kuoli ikävä kyllä ja Darwin raivostui ja hän sanoi, että kirjeenvaihdossaan hän sanoi, että minä haluan tappaa Jumalan. Aika suoraa tekstiä. Sitten kun kirja ilmestyi, niin Darwin huolestui seuraavissa kirjeenvaihdossaan, että hän pelkää, että hän on tappanut Jumalan. Ja näinhän siinä kävi, että Karl Marx, joka oli messiaaninen juutalainen, luki Darwinin kirjan, innostui siitä, sai siitä. Hän sanoi näin, että minä sain Darwinin kirjasta tieteellisen perustan materialismille. Ja me tiedetään, mitä kaikkea marksismi on tehnyt, 100 miljoonaa kuollutta. Niin me nähdään, mitä niin kuin tapahtui Jumalalle. Jumala pistettiin syrjään poliittisista syistä, muista vihamielisistä syistä. Ihminen nostettiin kaiken luomakunnan kruunuksi ja kun ihmisviisaudella ruvettiin ratkomaan näitä asioita, niin jälki oli hirveätä. Aivan. Kun Jumala syrjäytettiin ihmisen elämästä ja tuli tämmöinen vastakkainasettelu Jumalan ja ihmisen välille ja kuitenkin ihmisessä säilyi tällainen Jumalan ikävä. Eli se alkuperäinen ajatus siitä, että Jumalan kanssa kun asiat on kunnossa, niin silloin elämä on hyvällä mallilla. Miten mielestäsi Jumalan ikävä ilmenee tänä päivänä, esimerkiksi täällä Suomessa tai maailmassa? Korvaavina uskontoina. Mä olen hoitanut paljon riippuvuussairauksia ja ihminenhän on riippuvainen luojasta. Se on meille niin kuin tehdas asennettu sinne ja sitten tulee näitä itse rakennettuja, rakennetaan sellaista Baabelin tornia taivaaseen niin kuin omin keinoin pelastukseen ja tulee nämä vieraat uskonnot. Suomessakin 20% uskoo jälleen syntymiseen ja Jeesukseen uskoo ehkä alle 5%. Tämä on se tilanne, tulee näitä korvaavia uskontoja.
Tämä meidän puhe on aika paljon nyt läntiseen maailmaan painottunutta, että mehän elämme niin pakanallisessa maassa, että me emme esimerkiksi Lähi-idässä ollenkaan ymmärrä, että kaikki mitä siellä tapahtuu, niin liittyy uskontoon. Se on meille täysin niin kuin käsittämätöntä, että me ollaan oikeastaan aika naiveja ja sivistymättömiä, että me ollaan hyvin erikoinen maailma, tämä läntinen sekulaarimaailma, ja siihen on omat syynsä. Ystäväni teologian tohtori Nigel Cameron, joka on etiikan tutkija, sanoi aikanaan, että läntisen maailman keskusteluaiheet ja mielipiteet määrää 50 johtavan lehtimiehen joukko, ja nämä lehtimiehet on ateisteja, tällaisia erikoisia tyyppejä, että ne määrää, mitä täällä saa puhua, ja näinhän se näyttää olevan. Aivan. Mutta sen takia lähetystyö menestyy näissä koskemattomilla alueilla hyvin, ja ei Jumala ole tuolta periferiasta mihinkään kadonnut, päinvastoin. Mutta meillä se on kadonnut, ja mä näen, että uskovat luonnontieteilijät voi palauttaa sen, että yhteistyö uskovien luonnontieteilijöiden ja pappien välillä voisi auttaa tässä. Että pappien kannattaisi opiskella hiukan luonnontiedettä, koska nykyään on hyvin helppo osoittaa luonnontieteellisesti, että Jumalan ilmoittama historia on totta ja tämä korvaava historia on pelkkää tarinaa. Aivan. Kun viittasit näihin maailman uskontoihin ja ikään kuin tämmöisenä korvikkeena sille Jumala-ikävälle, mikä kaihertaa jokaisen ihmisen sydäntä tavalla tai toisella, niin kaikissa uskonnoissa rukoillaan. Ja rukous on, niin kuin mielletään tällaiseksi uskonnon harjoittamiseksi. Ja yksi sellainen iso kysymys varmaan kaikissa uskonnoissa on, kun käydään rukoilemassa, missä sitten rukoillaankin temppeleissä tai kirkoissa tai luonnonilmiöiden äärellä, niin on kysymys siitä, että kuuleeko kukaan. Mitä ajattelet, että millä tavalla niin kuin Raamatun opetus siitä, että Jeesus kehottaa meitä rukoilemaan, niin millä tavalla se eroaa tavallaan tämmöisestä uskonnollisesta rukoilemisesta? Uskonnollisessa rukouksessa pyydetään aina itselle jotakin ja Jumalasta tehdään juoksupoika toteuttamaan minun toiveitani, mutta Jumala on kiinnostunut rukouksesta. Hän sanoi, että rukoilkaa lakkaamatta ja kiittäkää joka hetkessä. Rukoilkaa ja kiittäkää joka hetkessä. Niin Jumala kiinnostaa meidän Jumalasuhteemme eikä se, että voitammeko lotossa. Että tästä niin kuin esimerkiksi nämä kaverit, jotka vei halvaantuneen Jeesuksen luo eikä päässyt lähelle, vaan purki katon ja laski sen halvaantuneen siihen, niin Jeesus sanoi tälle halvaantuneelle, että sinun syntisi on annettu sinulle anteeksi. Niin tämä oli se, niin kuin se vastaus näiden henkilöiden kaipuuseen ja Jumalakaipuuseen. Sitten ne oli varmaan vähän otsarypyssä, että eikö nyt sitten muuta, niin Jeesus tietysti tiesi sen ja sanoi, että uskoisitte, että minä voin antaa syntejä anteeksi, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Eli kyllä Jumala kuulee rukoukset, on hyvin tärkeä rukoilla, ei pidä masentua, kun ei tule just sitä vastausta, mitä me halutaan, koska tavoitteena on korjata Jumalan suhde, että me olemme jatkuvassa kasvussa aikuisuuteen ja Jeesuksen tuntemiseen. Ja uskominen on koko päivä työtä, että ei se ole sitä, että me ollaan sunnuntaisin hyvin hurskaina kirkossa ja sitten kiroillaan ja sählätään koko viikko ja sitten mennään taas sinne. Ei, vaan se on koko päivä joka hetkistä työtä, joka hetkistä rukousyhteyttä Jumalaan ja kiitosta. Ja Jumala vastaa rukouksiin ihan varmasti aina, mutta me ei huomata, että mikä se vastaus oli, että se oli hyvä vastaus meidän parhaaksemme eikä meidän haitaksemme. Joo, on valtavan lohduttavaa Raamatun äärellä ymmärtää, että meillä on Jumala, joka mielellään kuuntelee, mitä asiaa meillä on. Niin kuin me isät, joilla on lapsia, niin tuottaa isälle iloa, jos lapsi tulee juttuselle ja kyselemään ja keskustelemaan. Ja tällaista isän huolenpitoa varmasti moni on elämässään saanut kokea ja niin kuin painotit suhteen syntymistä, niin keskeinen osa meidän ihmissuhteitamme ja Jumalasuhdettamme on siis kommunikointi. Mitä lääkärinä ajattelet tästä, niin kuin, että millä tavalla tämmöinen Jumalan kanssa kommunikointi vaikuttaa meihin ihan
ihan niin kuin kokonaisvaltaisena persoonana. Kyllä se vaikuttaa. Ihminenhän on muuten luotu kommunikoimaan. Viittomakieli, kasvojen ilmeet, puhetaito, niin 75% aivokuoresta, joka hallitsee lihaksi, on käännitetty pelkästään kommunikaatioon, että sehän erottaa meidät eläimistä, mutta kyllä se meidän persoonaamme vaikuttaa, että se muokkaa meidän luonnettamme aina enemmän Kristuksen kuvan kaltaiseksi. Mehän pyrimme siihen suuntaan ja jos sä rukoilet, niin et sä voi heti niin kuin kirota jotakin sen jälkeen, että se ei sitä samasta lähteestä voi tulla sekä siunaus että kirous. Se on kasvatusta Kristukseen. Rukous on hyvin tärkeää ja se antaa ihmiselle rauhan, että niin kuin sanassa sanotaan, että rauhan minä annan teille, ei sitä rauhaa, mikä maailma antaa, joka ei ole mistään kotoisin. Raamatussa sanotaan myös, että jumalattomilla ei ole rauhaa, se on sen kyllä huomaa, mutta meillä on. Että jos sä olet Jeesuksen opetuslapsi ja Jeesuksen ystävä, Jeesushan kutsui ensin opetuslapsiksi, mutta sitten meistä tuli ystäviä, se on niin kuin yksi natsa lisää. Aivan. Eli tämä on niin kuin tärkeä, niin se on etuoikeus ja voimme olla ihan varmoja siitä, että se rukousvastaus, vaikka se meistä ei ollut yhtään kivaa eikä semmoinen, mitä me haluttiin, niin pitkässä juoksussa oli meidän iankaikkisuutemme kannalta aivan oleellinen. Aivan. Myöhemmin sen näkee. Viittasit tuossa, kun keskusteltiin tästä luomisesta ja miten ihminen luotiin Jumalan kuvaksi, niin mikä särki tämän luonnollisen syvän rakkaussuhteen luojan ja ihmisen välillä, niin väliin tuli siis synti. Joku asia, joka särki tuon suhteen, niin mitä olet Raamatun äärellä ymmärtänyt, mikä on niin kuin Jumalan ratkaisu tähän itse asiassa meidän ihmisten kaikkein isoimpaa ongelmaa? Se on semmoinen ongelma, että monet uskovat on niin kuin tullut puhumaan siitä, että vaikka ne on pitkälinjan uskovia, ne on silti niin kuin epävarmoja siitä, onko synnit saatu anteeksi. Ja sitä koitetaan sitten omilla tempuilla tai teoilla tai hurskaudella tai muulla hyvittää, mutta ei se mene niin, vaan se on kertakaikkinen maksu suoritettu Jeesuksen veressä Golgatan ristillä. Ja se on Pyhä Henki, joka näyttää todeksi sen synnin kauheuden ja sitten vanhurskauden, eli ruotsiksi se on hyvä rättfärdiga, olemme valmiita oikeuteen ja sitten sen tuomion, mikä odottaa, niin Pyhä Henki tulee sinuun, kun sä tunnustat Jeesukselle syntisi, sä tajut, että sä olet ihan mahdoton tyyppi, eikä tämä synninteko tähän lakkaa, että Kiinan lähetti Päivä Parviainen sanoi mulle, kun mä tulin uskoon, mä olin päivän raamattupiirissä, niin mä sanoin Päivälle, että mitä tämä usko on, kun mä tunnen itteni pahemmaksi roistoksi joka päivä ja ihan kaameeksi tyypiksi, niin Päivä vaan hymyili ja sanoi, että sinä olet oikealla tiellä, Pekka, että Pyhä Henki tekee sinussa työtään, että kyllä Pyhä Henki osoittaa, minkälaisia roistoja me ollaan, ei sen tekohurskaa saata, mutta se, että sä tajut, että Jeesus, Jumala rakasti niin paljon tätä maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa. Jumala tuli oikeastaan itse ristille, uhrasi itsensä ja vuodatti verensä meidän tähtemme. Tämä on iso asia, käsittämätön asia ja siihen me luotaan. Ei siihen voi lisätä mitään omia asioita ja pitää tunnustaa, että mä olin ihan mahdoton ja mä pyydän päivittäin, että saan kasvaa niin kuin Jeesuksen luonteen mukaisuudessa hänen lähemmäksi hänen tuntemistaan ja sillä tavalla niin vaeltaa ja anteeksi saa ja anteeksi pitää pyytää ja pyytää sitä kasvua ja Jeesuksen tuntemista, niin sitten ollaan oikealla tiellä. Eli ei tässä tarvitse mitään ansioluetteloita, että se on siellä Jeesuksen vuodatettu veri ja sitten pyydetään myös, että Isä ja Poika ja Pyhä Henki tulee meidän sydämeen asumaan. Avataan sydämen portit, tervetuloa tänne ja auttakaa minua tästä taivaan kotiin, niin sillä tavalla se vaellus lähtee ja luottamus siihen, että se on totta. Aivan. Puhuit tuossa siitä, että Pyhä Henki tekee tiettyjä asioita, opettaa meille tiettyjä asioita oikein ja viittasit tähän Jeesuksen opetukseen Pyhän Hengen tehtävistä, että Pyhän Hengen tehtävä on kirkastaa meille
kuka Kristus on. Ja sehän on hauska, aika mielenkiintoinen, miten Jeesus sitten selittää, että maailma on väärässä, kun puhutaan synnistä ja vanhurskaudesta ja tuomiosta. Sitten se sanoo, että synti on siinä, että te ette usko minuun. Eli juuri niin kuin äsken toit esiin, että todellinen synnin olemus on se, että me tehdään Jeesuksesta turhaa omassa elämässämme tai yhteiskunnassa tai lainsäädännössä, niin sieltä ikään kuin lähtee se turmelus, jonka kanssa me ollaan vastatusten yksityisinä ihmisinä, mutta myöskin yhteiskuntana ja ihmiskuntana. Ja tämän ratkaisemiseksi niin Pyhä Henki tekee työtä, että Kristus meille kirkastus sellaisena kuin Raamattu hänestä meille puhuu. Mihin me tarvitsemme Jeesusta? Kaikkeen elämässä, että joka hetki me tarvitsemme Jeesusta. Se on käytännöllinen apu, koska mä olen kerran pitänyt hirviporukalle raamattotunnin, ne oli sellaisia kovia pyssymiehiä, niin mä haistoin nenässäni hirvikeitto siellä poriseen, niin sitten mä sanoin niille koville miehille, että kyllä elämä on syytä antaa Jeesuksen käsiin, koska meillä on joka minuutti 60 mahdollisuutta kuolla kammiovärinään, niin tuli hiljasta ja sitten jonotettiin soppaa, niin edellä oleva mies kaatui suorilta jaloilta parketille. Mä ajattelin, että voi ei, että nytkö se piti toteutua. Hän ei sitten kuollut, elvytettiin. Mutta elämä on kuin lepattava liekki. Se voi päättyä yllättäen koska tahansa. Ja silloin on hyvä, että sulla on Jeesus asianajajana, kun mennään sinne tuomioistuimen eteen. Niin mä en voi käsittää sitä, miten turvattomasti ja riskaabelisti riskejä ottaen ihmiset valtaa, kun niillä ei ole tätä sopimusta tämän asianajajan kanssa. Että se on niin kuin hengittäminen, niin joka hetki niin me hengitämme kiitosta ja rukousta Jeesukselle. Joku on näinkin sen sanonut, että se on konkreettista valtaamista jatkuvassa yhteydessä. On varmaan aika yleinen ajatus, tai ainakin itse olen sellaiseen törmännyt, että ihminen, jos elää niin kuin vilpittömästi oman tuntonsa mukaan ja ei tee mitään suuria rikoksia tai muuta, niin semmoinen ihminen kyllä kelpaa Jumalalle. Mitä ajattelet siitä, että Raamattu aika tiukasti linjaa, että vain Jeesus voi pelastaa? On yleistä ajatella myöskin, että kaikissa uskonnoissa on totuuden siementä ja kaikki viime kädessä johtaa sinne samalle Fujivuoren huipulle, sama mihinkä uskoo. Minkälaisia ajatuksia näiden asioiden äärellä? No, valitettavia eksytyksiä, että tämä asia on hyvin yksinkertainen, että Jumala tuli tänne itse ristille pojassaan, vuodattiin verensä, koska muuten me emme voi pelastua. Ja tämähän on hullutusta niin kuin ihmiselle, joka ei ole uskossa, mutta Pyhä Henki voi tämän avata tämän salaisuuden. Eli ei omilla teoilla voi mitään tehdä. Että näissä uskonnoissa saattaa olla aivan pöyristyttäviä asioita. Joku uskonto kehottaa, että pääset paratiisiin, jos tapat kaikki vieraan uskonnon edustajat. Sä näet heti, että mitä siellä niin kuin peiton alla on. Mä olen lääkärinä aina kiinnostunut yksityiskohdista, että mä haluan niin kuin katsoa kaikki ne yksityiskohdat, mitä se tarjoaa se uskonto. Tämmöistä omavanhurskautta, itsekehua, muuta tämmöistä, mikä vetoo tällaisen ihmisen, niin kuin langeneen ihmisen syviin niin kuin mielihyvän metsästykseen, että kyllä se siitä sitten aukeaa, kun tajuaa, että Jumala loi sanallaan, ihminen halusi olla niin kuin Jumala lankesi syntiin, sitten tuli tämä karmea maailma, siitä me ollaan yksimielisiä, että tämä on kammottava paikka ja pahemmaksi menee. Eikä täältä voi pelastua muuta kuin ottamalla Jumalan sanan todesta, Jumalan poikaan uskomalla ja häntä opiskelemalla.
Raamatun lukeminen on hirvittävän oleellista. Jos et sä lue Raamattua, niin sä kuolet. Ette elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, mikä Raamatussa on. Että kyllä jokainen syö, mutta se, että tajus sitä, että jos et sä lue tuota Raamattua, niin sä olet täysin hukassa ja sut viedään minkä tahansa harhaopin mukana ihan välittömästi. Ja tätähän niin kuin mä oon pelännyt tässä monta vuotta, että jos tulee joku tämmöinen saarnamies siis, joka esittää olevansa Kristus ja puhuu ja tekee ihmeitä, niin kun Raamattu sanoo, että tämmöisiä tulee, jotka tekee ihmeitä, niin siellä ne lähtee heti seuraamaan, koska ne ei tunne Raamattua, ne ei osaa varautua tähän ja ne ei ymmärrä yhtään, että mistä on kysymys. Että jos et sä lue Raamattua, sä kuolet. Puhuit tuossa Jeesukseen uskomisesta. Miten pelastava usko syntyy ja miten se on, Pekka, sinun elämässäsi syntynyt? No, mähän on teräksenluja ateisti ja mä olin aina sitä mieltä, kävi niin erikoisesti, että mä rakastuin papin tyttäreen, joka ei ollut ikinä ateistia nähnytkään, niin mä sanoin suoraan, että minusta ei ikinä voi tulla uskova, se on täysin mahdotonta, että mun täytyy vähintään kuolla, että musta voisi tulla uskova, se on täysin poissuljettu ajatus. Ja no, tuleva vaimoni vaan hymyili ja ihmetteli ja sitten mä menin Ranskaan opiskelemaan lääkäriksi ja vaimo kertoo myöhemmin, että hän on joka ilta polvillaan rukoilee, että joku tulisi kertomaan mulle tästä uskosta. Ja niinhän se tapahtuikin, että messianinen juutalainen, muuten biokemisti ammatiltaan, niin siellä yliopistossa kertoi mulle Jeesuksesta. Ja se oli niin kuin varma juttu. Mä ensin ajattelin, että mä teen tuosta messianisesta juutalaisesta ateisti, mutta se voitti kyllä 100-0. Ja mä tulin vakuuttuneeksi tieteellisillä perusteilla, että tämän luomakunnan joku suunniteltu. Kävi vielä niin, että tiedekunnan dekaani myöhemmin, anatomian professorimme Pierre Rabichon oli uskova. Hän kertoi ihmisen ihmeellisestä toiminnasta ja teki harvinaisen selväksi, että ihminen ei ole eläin ja ihminen on nerokkaasti suunniteltu ja se on selvä juttu, että ei niitä mistään alkuliemestä synny. Että tämä niin kuin tuhos ateismin ja sai minut etsimään Jeesusta. Ja tämän takia mä fokusoin eli keskityn nyt siihen, että koska ihmiset ei usko Raamattuun, niin mä haluan osoittaa, että Raamattu sopii tieteellisiin tutkimustuloksiin vallan mainiosti. Sen sijaan darwinismi ei sovi niihin ollenkaan. Se on kaikkien luonnonlakien vastainen ilmiö. Joo, eikö Raamattu hienolla tavalla ikään kuin kuvaa sitä uskon syntymistä, että kun se on Jeesuksen henkilökohtaista tuntemista ja kohtaamista, niin että se usko syntyy ikään kuin sieltä Jumalan informaation pohjalta, eli usko syntyy kuulemisesta. Ja sinä olet sen kuullut Ranskassa ja jokaisella ihmisellä on ikään kuin se oma elinympäristö, jossa toivon mukaan on mahdollisuus kuulla Jumalan puhetta, eli kuulla evankeliumi. Miten sinä kiteyttäisit evankeliumin? Evankeliumin sanoma on hyvin yksinkertainen ja se vastaa siihen hätään, mikä jokaisella ihmisellä on ennemmin tai myöhemmin siitä, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Kaikki ihmiset haluavat, että se elämä jatkuisi jossakin muodossa, kukkana tai kärpäsenä tai paratiisissa. Että kyllä se siellä on, että se on se ydin. Ja sitten se kriisi, kyllä mullakin oli uskon kriisi sitten jossain vaiheessa, että Pyhä Henki rupesi puhuttelemaan mua, että sä nyt kuvittelet olevasi uskova, mutta sähän olet paha mies. Ja silloin mä tajusin, että totta se on. Ja mä menin polvilleni ja itkin ja lopetin kaikki tuommoiset tupakat ja alkoholit ja muut niin kuin kertaheitolla ja vapauduin niistä. Ja silloin mä niin kuin tajusin, että se kokemus oli, kun olisi lyönyt halolla päähän, niin se oli niin voimakas, että sen jälkeen mulle tuli selväksi, että et sä voi niin kuin ratsastaa kahdella hevosella, jotka menee eri suuntiin, että sä valitset jomman kumman. Että Raamattukin sanoi, että valitse siis. Kyllä siinä itsekin joutuu niin kuin valitsemaan ja Pyhä Henki on tässä niin kuin roolissa, että se on erittäin tärkeää, että sä pyydät
Jeesusta, Isää, sydämees ja Pyhää Henkeä, koska Pyhä Henki opettaa, lohduttaa ja antaa viisautta ja ymmärrystä. Viisaus on ihan eri asia kuin yliopisto-opinnot. Että yliopisto-opinnoilla niin nehän muuttuu koko ajan ne tulokset, mutta viisaus on ja pysyy ja sitä sopii ja saa pyytää, että se on hyvin, hyvin tärkeä asia, mikä joskus unohtuu, perinteinen viisaus. Jos nyt joku, joka tätäkin äänitettä mahdollisesti kuuntelee, niin haluaisi tulla Jeesuksen omaksi, voisitko tällaista henkilöä opastaa? Kyllä mielelläni sanoisin, että sinä, joka pohdit näitä asioita, niin tiedät kyllä sydämessäsi, että on olemassa totuus ja haluat tietää, mikä se on ja tutustua totuuteen ja synti painaa sinua, vaikka elämä tuntuisi olevan kuinka kohdillaan tai sitten se on aivan sekaisin, niin synti siellä taustalla kuitenkin kurkkii ja painaa sinua, niin tunnusta Jeesukselle, että olet syntinen ja pyydä, että Jeesus auttaisi sinua ja lähettäisi Pyhän Henkensä sinun sydämeesi, jotta voisit lukea Raamattua niin, että myös ymmärrät, mitä siellä lukee. Pyhä Henki avaa sen tekstin ja saisit aloittaa kasvun Jeesuksessa ja kasvaa täyteen aikuisuuteen Jeesuksen tuntemisessa. Kun pyydät Herralta apua, sitä varmasti tulee ja saat sitä. Ja asiat rupeavat loksahtamaan paikalleen ja elämäsi ilmestyy tarkoitus, turva ja ennen kaikkea se rauha, joka on yli kaiken ymmärryksen. Sä koet semmoista rauhaa, mistä sä et ole tiennyt, että semmoista on olemassakaan, kun sä tiedät, että mihin sä olet menossa taivaan kotiin. Niin se on jotakin niin valtavaa, että se kannattaa kokeilla ja ottaa Jeesuksen yhteyttä välittömästi. Jos nyt jonkun sydämessä on syntynyt pelastava usko Raamatun äärellä Jeesuksen kohtaamisen seurauksena, niin mitä ajattelet, mitkä asiat olisi sitten tärkeitä, kun ihmisestä on tullut Jeesuksen oma ja Jumalan lapsi? Kyllä se on jatkuva rukousyhteys ja muista aina, että kun rukoilet, niin älä ole niin kuin sitruunana syönyt, vaan kiitä Herraa niistä vastauksista. Kiitä ja rukoile ja kiitä. Ja sitten tutki sanaa, sillä sana ruokkii sinua ja sanan tutkiminen on mahdotonta tai hyvin vaikeaa ilman Pyhää Henkeä. Totta kai minäkin ateistina luin Raamattua, mutta se oli täysin lukittu kirja. En mä ymmärtänyt sitä yhtään mitään. Mutta sen jälkeen, kun mä tulin uskoon ja Pyhä Henki rupesi auttamaan, niin mä tartuin siihen, niin kaikki vapaa-aika meni Raamatun tutkimiseen. Aina kun mä tulin kotiin, vielä on monta sivua, mitä mä en ole ikinä lukenutkaan. Mä ahmin sitä ja olen lukenut sen monta kertaa läpi alleviivaten ja käynyt jopa ne alaviitteet läpi katsomassa, mitä se on Uuden testamentin puolelle. Että monet ajattelevat, että ei vanhaa testamenttia kuulu lukea, mutta totta kai sehän oli ainoa Raamattu, mikä Jeesuksella oli. Ei Jeesuksella ollut Uutta testamenttia. Lue Raamattua, tutki Raamattua, liity semmoiseen Raamattupiiriin, jossa Raamattua arvostetaan ja koita vaikuttaa omassa seurakunnassasi, jos siellä ei ole ihan oikea meininki, niin rukouksen kautta muutosta. Mene mukaan seurakuntaneuvostoihin ja tämmöisiin tehtäviin ja ihan vaikka poliittisiin tai muihinkin tehtäviin, kyllä ne uskoville kuuluu harrastaa sen kaupungin parasta, missä asuu. Että se on suositus. Raamatussa lukee niin, että älä pelkää, vaan rukoile aina ennen tilaisuuksia rauhaa siihen tilaisuuteen ja ymmärrystä ja johdatusta, niin sä huomaat, että tämähän toimii. Tilanne rauhoittuu kummasti. Näkymätön maailma on semmoinen, josta me emme ymmärrä paljonkaan ja on hyvä muistaa aina, että lääkärinä voisi sanoa, että esimerkiksi ihmisen tietoisuus, se on täysin mysteeri. Ei kukaan tiedä, mitä se on. Mutta Raamatussahan se lukee, että kun Jumala muovasi ihmisen sormillaan, niin Jumala puhalsi ihmisen sieraimiin henkeään ja ihmisestä tuli elävä sielu. Se on se tietoisuus. Ei eläimillä ole sitä.
semmoista tietoisuutta kuin mitä meillä on. Kyllä nämä on realiteetteja, nämä hengelliset asiat. Hengen maailma on totta, emme me sitä näe, mutta se on siellä. Ja mene sille oikealle puolelle, se paha puoli on todella paha. Kiitos Pekka syvistä ja syvällisistä ajatuksista Raamatusta ja Jumalasta ja pelastuksesta.